And before the very, very last song for tonight, all the cameras are aimed at you people, so let's freak out, because the song is... Wishmaster! Warrior, disciple, in me, the wish.
arvoisa yleisö, olemme joutuneet tähän tilanteeseen, että Nightwishin kanssa täällä on ylimääräisiä ihmisiä. Täältä löytyy Anita Rautiainen, Johanna Laitinen, Spinefarin label manager, Eva Rytkönen. Teidän ansiostanne, arvoisa yleisö, Deep Silent Complete Single on myynyt kultaa. Aplodeja sille! Tulevalle vuodelle seuraa tässä. Wishmaster, arvoisa yleisö, on myynyt platinaa! Hyvät ihmiset, olette todistamassa historian tilanteesta. Nightwish saa metallia käteen!